Peace out! Se on Edison ja M-Grind. Kiva nähdä pitkästä aikaa. Ja aloitan tämän kyllä nyt selittelemällä, että miksi mä en ole tehnyt videoita, miksi mä en ole jatkanut tätä grindia ja jatkumoa. Grindi ei ole loppunut minnekään, se on vaan muuttanut vähän muotoaan. Mutta mä kerron nyt teille ihan sen suurimman syyn, miksi mä oon ollut tästä musatouhusta hiukan sivussa. Syy on se, että mulla korruptoitu C-asema, jonka myötä koko FL Studio-kansio meni, ja FL Studio-kansion sisällä oleva se Recorded-kansio. Eli siellä on kaikki tämän vuoden äänitetyt raidat. Mutta mä näytän, millä mä oon pysynyt kuitenkin turvassa. Eli mulla on, otetaan tästä, te näette, että mulla on täällä SSD-drive yksittäinen, minne mä oon kaikki nämä projektit, siinä on viime vuoden projektit, tämän vuoden projektit, kaikki projektit on tallessa, siinä on yli 60 projektia, ja mulla on FL Kamaa Directory, mistä multa löytyy kaikki mun samplet, ja sen lisäksi recorded data on täällä. Eli 2020 vuoden loppuun on kaikki recorded data täällä, ja sen saa kätevästi sit näkyviin täältä itse ohjelmasta, audio settings, file. Ja sitten tänne lisätään vaan se directory. Niin ne löytyy myös, tästä löytyy nyt tää samplelista tätä vasemmalta browserista. Eli VF browser, jos ei teille näy se. Se on tämä. Ja sillä tavalla näitä voi niin paljon vapaasti lisäillä ihan eri driveista ja silleen tää on siitä tosi kätevää ja tekee tästä helppoa ja kivoa. Tunnistaa ne hienosti. Muistakaa ottaa niitä talteen, niitä recordings-juttuja. Ja ei mitään hätää, mä en menettänyt tosiaan yhtään tämän vuoden projekteja, mutta mä menetin tämän vuoden äänitetyt raidat. Se on sinänsä harmillista, mutta tyhmä juttu, mutta ei mikään maailmanloppu kuitenkaan. Ja mä nyt tässä ensinnäkin suosittelen ainakin, että hommakkaa tämmösiä ulkoisia kovoja, ottakaa niitä varmuuskopioita näistä projekteista. Ja ottakaa tuolla tavalla ehkä erillisellä välillä niitä recorded. Se löytyy sieltä FL Studion pohjakansiosta tosiaan se recorded kansio. Se pystyy vaan siirtämään. Lisään ton directoryn, se toimii aina. Siinä ei mitään hätää. Halvin vaihtoehto varmuuskopioilla on varmaan tää. Tai kaikista halvinhan on esimerkiksi Google Drive. Se on myöskin ehkä kaikista kätevin. Mut jos haluaa jotain tämmöstä fyysistä, niin nämä on halpoja, nämä muistitikut. Näitä saa vähän niin kuin joka kaupassa Tokmannilta esimerkiksi. Ihan mistä tahansa. Ei ole sponsoroinut tätä videoa Tokmanni. Mutta tämmöisiä käteviä kauppoja on paljon, mistä voi ostaa kätevää kamaa. Vielä se just, että ehkä saa ymmärtää teitä paremmin menee myös mun saappaisiin, että mitä mä kaikkea mä tässä jouduin tekemään. No mä jouduin asentaa FL Studio uusiksi. Ja sen jälkeen mä joudun asentamaan kaikki pluginit yksitellen. Ja nyt te näette vielä tästä listasta, mun pluginilistasta, että miten paljon mulla on plugineja. Mulla on myöskin paljon ostettuja plugineja, vocal splitter. Eli mä tarkoitan vaan, mikä voi olla työvaihe yhden pluginin asentamiseen. Mä lataan sen, se tulee zippinä usein. Mä puran sen zippiin, mä asennan sen. Kun mä oon asentanut sen, mä joudun etsiin sen. Se etsimistoiminta löytyy täältä. Mä näytän sen vielä tässä, koska se on loogista nyt näyttää. Niin täällä on myös sama juttu. Te lisäätte niitä direktoryja. Minnes nämä VST nyt kuuluu asentaa? Esimerkiksi VST2 ja VST3 suorat kansiot löytyy täältä. Common Files. C Program Files, Common Files. Ja esimerkiksi VST3 kaikki tänne. Esimerkiksi. Ja se on myöskin löytyy täältä. Onko se siellä jopa kaksi kertaa jostain syystä? En tiedä miksi, mutta sillä ei väliä. Sillä ei ole sinänsä väliä. Mun mielestä noilla direktoreilla ei ole väliä. Niitä voi asentaa eri driveille, niin kuin mäkin on tehnyt. Tänne on esimerkiksi tullut osa mun VST:istä nyt. OGG, Silentti, Valhalla Vintage Verbi. Sillä ei väliä, sä vaan lisät sitten direktorit tästä. Tähän tosta plussan kuvasta lisäät sen polun. Ja tää hakee ne sitten. Sä painat oikein merkit niihin, mikä sä haluat käyttöön. Mä oon asentanut paljon ylimääräisiä, mitä mä en oo ottanut edes oikein merkille. Mut koska mä oon ajatellut, että ne on tarpeellisia. Ja sitten sen jälkeen, kun tosiaan se on haettu ja laitettu, niin sen jälkeen mun pitää vielä kirjautua sinne. Esimerkiksi tässä tapauksessa tämän WA Productionsin nettisivustolle. Hakee sieltä se key, se mun avain, millä mä oon ostanut se ja aktivoida se, että mä saan sen täydet ominaisuudet käyttöön, koko version käyttöön. Eli se ei ole mikään suoraviivainen prosessi ja ihan työtön prosessi tai työtä vaatimaton prosessi.
Eli jep, se siitä, mut en mä tässä mitään empatiaa kaipaa, en mä sen takia tota näyttänyt. Mut mä tarkoitan, että ehkä toistakin kannattaa ottaa silleen, että yksi hyvä tapa saattaisi olla. Tai ainakin jotenkin niinku ottais sen VST-kansion, just niinku, että sekin olisi jotenkin niinku erikseen tai siellä samassa polussa, mistä löytyy se FL Studio, niin tavallaan siinä tilanteessa, kun sä haluaisit esimerkiksi päivittää koneen uuteen, niin sinä tarvitset napata se SSD irti ja laittaa se uuteen koneeseen. Eli tälleen niinku ajatella sitä isompaa kuvaa, isompaa ikkunaa tässäkin, isompaa pitkää juoksua, koska eihän sitä nyt loputtomasti pysty yhdellä koneella tekemään. Mulla nyt on vielä suhteellisen uusi tietokone tämä, mutta mä vaan ajattelin jakaa tämän idean kuitenkin, että näissä asioissa kannattaa pysyä turvassa ja älykkäänä ja fiksumpana. Tavallaan niin kuin work smarter, not harder. Better to be safe than sorry. Se on vähän niin kuin nyt tässä se. Ja myöskin mä haluan kutsua tätä vähän niin kuin sellaisena kantapään opetuksena, jonka mä pystyn jakamaan teille. Et ehkä mä pystyn teiltä säästämään hiukan näillä ajatuksilla, hyvillä ajatuksilla tämmöisestä varmuuskopioinnista, koska teillä voi olla siellä jonkun kesähittibiisin ainekset emmeet olemassa, joka tekee mullakin uskomattoman fiiliksen esimerkiksi ensi kesänä, kun se on loppuun miksattu ja loppuun työstetty biisi. Eihän sitä ikinä tiedä. Musiikki on sellaista arpapeliä, kellä tahansa saattaa olla se voittava arpa. Ihan lähtökohdasta riippumatta. Näin mä uskon ainakin itse. Lähtökohdasta ja pelimerkeistä riippumatta. Et ei mullakaan mikään maailman kalleimmat laitteistot ole. Mä oon pikkuhiljaa niitä haalinut ja sit mulla on sellaiset työkalut, millä mä pystyn työstämään musiikkia. Mä pystyn tekemään sen, mitä mä haluan. Totta kai mulla on unelmissa saada tähän nippuun kompressio, joku laadukas putkikompressio, joku analoginen, mikä on lämmin soundinen. Totta kai mulla on haaveena joku aito U87 Neumannin mikki. Totta kai mulla on tämmöisiä haaveita ja siitä, että vaikka saisi jonkun Isotopin Advanced pakettien rahat. Totta kai siis yksi, minkä mä voin sanoa ideana, niin totta kai voi vuokrata. Se on itse asiassa tänä päivänä erittäin suosittu. Voi saada aika halvan kuukausihinnan, kun vuokraa jotain tämän tyyppistä plugaria itselleen, mutta ei liittynyt tämän videon aiheeseen nyt mikä vuokraaminen, enkä tässä nyt rupea mitään mainostaa tai kauppaa käymään se erityisemmin. Et se on siinä ja nyt kun on kaikki asennettu, en voi muuta sanoa kuin, että on erittäin positiivinen ja loistava fiilis tästä, että kaikki hommat on tehty. Nyt mä oon taas valmis ja erittäin inspiroitunut lähteen työstää. Yksi kans, minkä mä haluan sanoa, mä en meinannut löytää mun noita Silentin presettejä, niin ottakaa ne presetikin talteen, herra jumala. Siis oikeesti, ottakaa kaikki presetikin talteen, ne ei vie tilaa paljon juuri ollenkaan. Et ne kannattaa ottaa vaan talteen, aika meheviä presettejä on olemassa, joten ne kannattaa aina ottaa talteen. Ja jos itekin teet, niin ne kannattaa ottaa talteen johonkin, siinä voi olla kultaa siinäkin presetissä. Joten ei mulla sen kummempaa, että tämän tyyppisiä ajatuksia, multa saattoi jotain jäädä taas kerran sanomatta, mä en ole mikään täydellinen tekemään näitä videoita. Mutta niin joo, se yksi suositus vielä piti lisätä tähän, eli ei kannata tehdä silleen niin kuin mä tein, eli asentaa se FL Studio esimerkiksi C-driveen, vaan just niin kuin mä oon tehnyt täällä, mä näytän vielä. Eli esimerkiksi mulla on täällä FL Studiolle oma, sieltä löytyy Adobe Premiere mulla, ImageLine, sieltä löytyy FL Studio, ja mä oon lisäksi ottanut sinne nyt sitten uusille videoille kansioa ja tämmöistä. Tää on 500 gigan SSD, tämmönen 2,5 tuuman. Mä oon itse tykännyt sitä Transcend-merkistä, mutta mä taisin tällä kertaa ostaa tätä merkkiä, mikä on tässä kuvassa, niin kuin näette. Tämmönen merkki, juu. Nää on hyviä, nää on laadukkaita. Mä ostin lisäksi Steamille 256-gigasen, joka on vähän pienempi kokone. Mä ajattelin, että mä en nyt ole mikään pelihullu, ja mulla nyt täällä oikeesti on vaan kaksi peliä. Steam Apps Common. Automobilista. Joudun tollekin ostamaan peliohjaimen. En ole mikään pelihullu kuitenkaan, niin tykkään kyllä editoinnista. Mä tykkään äänieditoinnista ja kenttien editoinnista. Mä teen Armaan paljon tehtäviä. Sen tyyppisestä tykkään itse. Ja ääninäyttelyiden teko. Mulla on siihenkin hyviä plugin-paketteja, millä saa niin kuin ääninäyttelyt tehtyä. Siinä pääsee kans tavallaan sen audioeditoinnin äärelle. Mut joo, ettei lähde ihan hakoteille. Niin hei, kiitos tosi paljon seurasta ja ottakaa tästä ihmeestä vinkistä koppia ja jatkakaa vaan grindausta, kyllä sitä hyvää tulosta tulee tekemällä. Ja
Toivottavasti videosta oli hyötyä, ajatuksista oli hyötyä. Tämä oli tämmöinen juttu, mutta hei, nyt mä tiedän, koska kaikki on tehty. Mä oon erittäin inspiroitunut ja motivoitunut jatkaa musan tekoa, jatkaa tätä prosessia, grindaa eteenpäin. Ja lupaan kyllä, että jatkossa tulee hyödyllistä sisältöä teillekin. Ei mitään. Stay tuned. Muista tilata, tykätä, jakaa, jos on, näet, että tästä on jollakin hyötyä ajatuksena. Ei muuta kuin tsemppiä ja nähdään seuraavassa videossa. Peace out!